Ei, moi. Oho, vittu mä kusin. Mini kusin. Alkaa mini kusin on nyt iso. Munkin. Mini kuus. Tää on todellinen kusi. Vittu mä kusin lisää. Mä etäs pelis. Uurean alennusmyynti alkanut. Alennusmyynti. Koiran alennusmyynti. Niinku urea. Ei vittu, mä kusin taas. Mä olin vähän selvittänyt mut tilannetta. Double agent iskee jälleen. Kukkoo vaan noit vitun laatikoit vittu päällekkäin. Mulle tulee vaan näin vitun peniks-paloja. Kierroja peniksiä. Vittu, mä oisin halunnut laittaa ton holdiin. Se on halunnut laittaa sen holdiin. Kusaus. On alkanut. Okei. Okay. Vittu toi kekon vitu. Space vaan kuulostaa. Miksi tuolla on joku gluk-gluk-gluk ääni? Kuulostaa siltä. Mikä torni tossa on? Tommonen gluk-gluk-torni. Ja vitusti magiapalo, kun 5 putkeen magiapaloi. Mulki tuli kunnon villan vittu juhlat. Irlantaa. Milla magia? Mä kuuletut vitu Milano. Ai kuulee, en sit tajus. Milanon muotiviikot alkanut. Ei pit... Mä kuolen! Näistä me saatiin 16. Musta tuntuu, et noita ei pysty one-shottaa. Edes Perfectrixel. Ai tässä on joku secret-mekanismi, jota me ei ymmärrä. Voisi olla magiapaloi tähän vitu normista paskaakin. Alkoi saa Tetrixen, niin tulis magiapalo. Hyvä on hyödytään, että jos saa Tetrixen, niin sit ei varmaan tarvita magialla. Tikkaja. Ne on niin miessääni. Paskatorni. Nep. Tarvii villaa. Vitu Milano perseet tuolla taas menossa. Missä Millaa? Kellä ei oo Millaa? Ei tuu Millaa. Mä sain. Saa nyt 2 riviä, tai 1 riviä ainakin, jos laitatte vaan. Mä kuolen tohon. No jee, miksi sä laitoit tohon? Jee,
kun sit mun pilluu. Pitkään mihin se laittaa, sit se laittaa just siihen mihin kuolee. Kun on tommonen vitu sniper kusi. Vitu. Precision. Kulutus. Vittu, mä painoin persettä. Nois. Jep. Sanoin tien. Sä olit todistamassa mun tätä persepainoa. Vittu perse. Ait silmän näkijänä. Hyi! Ei sen silmän. Mä kuolin! Mitä vittu? Aina pitää pahentaa vaan. Mä kusin tommosen penistornin tohon. Ja sit se pum puppas, ja sit mulla oli muna kädessä just kun se vittu. Oho! Mä oon mitään vitun ninja insertion. Onks tää vieläkin vasta cancer taas? Voi on. Ei! Kiliperse. Mä voin laittaa tätä mihinkään. Toi on vittu holdiinkaan vittu saatana. Onhaa, mitä hittoo? Nyt on, nyt oli. Oli äsken koko ajan. Ei ollu, ainakaan mulla. Ainakin oli. Sä oot varmaan Double Agent. Pitsi munapillu. Onko sun munapillu? Ei kun vitsiin. No, on päässyt lakkoon mukaan. Nolla päivää töitä, vittu heti lakkoon. PSV perehdytetty, vittu saatana. Sit sä oot vittu lakottamassa täällä, vittu saatana. Meillä on pieni ongelma. Voi vittu. Mitä vittu sä oot tehnyt? No vittu, lakko vittu epäilyt. Tää oli ihan vittu laiton lakko. Ei pysy, ei kysytty vittu. Mitä? Joku kusi. Päätettiin tupla kusi. Vittu lahkorikkurit tuolla vittu. Mä oon ollut täällä ihan vitu. Ei tonne vittu pääse tonne koloon. Meillä tää on vitu noloa. Voi vittu, tästä tuli enemmän harmia kuin vittu, vittu hyvää tästä vitu lakosta. Jep. Vittu. Tää oli paskin lakko vittu mies muistiin. Oho, mä työnsin mulla väärää pillua. Ok. Perusjuttuja. Sitten heti potkut tolle pitää paskalle lakkoille. Mä tiedän miksi sais, jos se lakko on paska, niin miksi saa potkut sinne. Varmaan vaatikkoja siitä. Ei tullu sopuun. Mitä helvettiä? Ois missä ei enää puolustaa. Ai nyt sä vielä twistas. Kikikikaka. No hold. Pulli pärsä. Voin se ei nyt hyökkää hetkeen. Älä nyt tee mitään perseilyä. Hei! Mä huomaan, että se oli vittu. Mulla on vaan muna kädessä.
huomioon. Jos twistaa munan perseeseen. Hyvin vittu. Meillä on voitettu känseriä kahteen kertaa putkeen. Aatoja vitusta rivejä. Vittu 400 riviä.